Se olisi hyvää maanantailta kanavan seuraajat ja lähdin tässä käymään pikkasella kävelylenkillä ja kävin hakemaan vähän mässyä tuosta lähikaupasta, pääs oikein karkkia mieli. Niin käyn sitten samalla reissulla tässä. Pahoittelen näistä mopopojista ja valon puutteesta. Lumet tuli, lumet suli, mutta se on ihan normaalia täällä tasa korkeuksilla, että ei se pysyvä lumi tuu vasta kuin sitten jossain tuossa vuodenvaihteen aikana. Joo, tuli taas TikTokilta kommentti poistettu, kun rikkoo yhteisösääntöjä. Ja homman tekee mielenkiintoiseksi siitä, että jo tässä alkuperäisessä viestissä, johon mä kommentoin, niin oli häiritsevää ja kiusaamisjuttua, mihin perustettiin mun kommentin poistaminen. Eli mä avaan nyt vähän sen. Kyse oli siitä, että oli semmoinen video, missä tämmöinen somejulkkikseksi haluava teki video Japanista. Ja hän sitten näytti se, että kun Japanissa on pelkästään naisille olevia junavaunuja, eli ainoastaan naiset sinne pääsee. No sitten tämä miespuolinen tubettaja kuitenkin meni sinne junaan sitten kuvaamaan itseään ja tekemään juttua siitä, niin tästä oli sitten yksi japanilainen tubettaja oli sitten ottanut palkokasvin siemenen nenänsä siitä niin, että pitäisi kunnioittaa toisten maiden arvoja ja sääntöjä, missä hän on itse asiassa ihan oikeassa. Ja no, sitten siellä oli niitä kommentteja. Mäkin kommentoin siihen niin, että entäs jos tämä identifioitui naiseksi, mikä nykypäivänä on ihan täysin mahdollista. Sä voit olla vaikka orava tai mustekala, mikä ihme ikinä haluakaan olla näiden nykysääntöjen puitteissa, niin sä voit identifioitua ihan miksi vaan. Ja silloin sua ei periaatteessa voida poistaa siellä. No, kun mä olin sen kommentin heittänyt siihen, niin täällä yksi vatipää, joku häntä sitten kutsui myöhemmin, niin kommentoi sitä, että ei se mitään väliä, että ne on, naiset on turvassa niin kauan kuin te transfoobikot pysytte pois miesten joista. Minä, transfoobikko. Ne on näille vihervassareille, kun niille kertoo totuuksia, mitä täällä maailmassa näköjään mennään, niin sitten lähdetään tälle alatyyliselle retoriikalle. Ja kun mä sitten vastasin hänelle sitten, että oot idiootti ja et tajua sitä, että tätä tapahtuu nykyään maailmassa. Eli miehet identifioituu naisiksi ja niistä on sitten seuraamuksia. Tuolta on voitu lehdistä lukea, minkälaista kaikkea on tullut. Tuolla on yhdeltä pelaajalta, niin hänellä on murtunut pää, kun on ollut tämmöinen transihminen pelaamassa naisten kanssa lentopalloa. Sitten oli tuossa maahokkei-jutussa, niin murtui naama, kun löi tämmöinen naiseksi itsensä tituleeraava mies, löi pallolla naista naamaan. Ja sitten on tietysti näitä Yhdysvaltain vankiloissa tapahtuneita raiskauksia ja kaikkia tämmöisiä näin. Nämä kaikki pystyy tarkastamaan netistä. Nämä ei ole mitään huhupuheita tai kuulopuheita. No, tästä syystä sitten TikTok kaikissa viisaudessa päätti poistaa mun kommentin sieltä, koska se edistää vihapuhetta ja bla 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 bla.
tämmöstä täältä. Sori, tulee vähän pitkä video. Menee tässä iltakävelyn puitteissa menee. Mutta tämmöstä täältä tänään. Ja me elämme tällä hetkellä aikamoisessa kaksinaisstandardi, kaksinaismoralistisessa maailmassa tällä hetkellä. Ja asioista ei voi keskustella oikealla nimillään. Otetaan nyt vaikka esimerkiksi tämä tilanne, mikä esimerkiksi tuolla on, tuolla Gaasan alueella esimerkiksi. Niin asioista ei voi puhua oikealla nimellä. Mutta ei mitään. Siitä kaikesta huolimatta hyvää maanantaipäivää kaikille. Ja toivottavasti jaksoitte tänne asti. Ja onneksi on sentään yksi alusta, missä vielä pystyy puhumaan asioita niiden oikealla nimellä, ja se on tämä X. Kiitokset Elon Muskille siitä. Ja mitä täältä morjesta.